Ja sitten meillä on tämä on tämmöinen, tämä on hyvältä näyttää, mutta tämä koneet on aika. Niin, kyllähän niistä tulee, mutta kyllä se tietenkin tuolla on kans pelannut ehdottomasti hyvin. Kodessa on jääty pois, niin niitä ei kannata viedä. Ei, se ei kyllä saisi. Se on kuitenkin joka päivä käytössä, se on eri asia. Niin. Joo. Se on mä myöskin ottanut mukaan. Kuule, isä, saapa tuo lähtö. Minä en tule. Vaikka se on hoidossa lapsessa. Sairassa. No on moskaan sen tuhko. Kuvailtiin meidän Tää tarvitsi muuta. No, anna olla, mutta kai täällä nyt on. Fallen röiden verran. Hei muuta. Joo, ei liitty kattiin. Sieltä kyllä helvistyy. Joo, ei siinä mitään. Se on kuitenkin niin hyvin tehty. No se on. Se huvila. Se taas se huutuu oma viespori ja menee. Kyllä, Jussi on aina hyvä tekemään. Niitä astioitakin on niin velvoitteita päältä asti oli astioita. Mä sanoin, että ne on laatikkoon laitettu kaikki. Siinä nämä vaan huokas. Ja pääsi siirretty. Niin. Se voi olla, että me ollaan myöskin siirretty. Jaa, no joo. Se kyllä on täällä. Joo. Se ei ole viety. Se voi ottaa siihen. Joo. Ja niitä saa siirrellä. Joo, kyllä niitä siirrellä saa, jos ne tiellä on, mutta mä ajattelin, että kun se on tuolla varastamaan, se on tuolla vaatteetkin, se on nyt kauhean kassa. Ja nytkin on hukassa vaatteet. Joo. Joo, on löydetty. No täälläkin.
katsele täältä puuttuu jotain täältä. Muistan oikein täällä tuossa. Joo, vaatehuone. Joo. On myöskin otettu. Joo. No, se on joka huoneessa on otettu. Pari reikää. Joo. Näet siitä meidän makuuhuoneesta jo makasi. No. Jaha, joo, sulla on siellä. Mutta sitä mä kuulen ihmettelen, että kyllä nämä pitäisi saada nämä laatat sitten irti jotenkin nämä osat. Jos se olisi tehtävissä huomioon. Ei jos se on pohjalaattaa päällä, se ei tee. Just. Kato, siinä on se pohjalaattaa, sitten on niinku heristys. Joo. Se keinoa. Justi. Joo. Joo. Niin kyllä se auki